mun mikki. Joo. Niin me ollaan täällä Otaniemen Obs TV:ssä ja meille on tullut tänään nyt tänne räppitähtiä suomalaisia. Ja tässä on Mikko P, S ja Crazy S. Haluaisitko sanoa jotain terveisiä nyt tää heti alkuun? Yeah, little kids. Like your yes, guys. You know, we're on some venomous bullshit that's about to blow, you know what I'm saying? So I'm about to go. Let me go. I'm about to blow. Suomeksi. Jokainen vitu vasikko. You gonna get your suckers to the side. Suomeksi. Eiköhän ala kohta show. Joo, me voitaisiin oikeastaan aloittaa sillä, että me kysellään tässä niinku Mikko P:ltä kysymyksiä ja sitten siirrytään siitä räppiosuuteen. Ja sitten sen jälkeen kysytään S:ltä vähän kysymyksiä. Mutta Mikko, mistä tää sun kaikki räppiura on alkanut? Se alkoi tuossa 2001. Mä asuin Kirkkojärvellä siellä semmosessa mukavissa taloissa. Ei ollut duunin jälkeen muuta tekemistä, kun kävi nostaa bissejä siitä lähikiskalta ja sitten soitteli silloin levyjä, niin siellä oli instrumentaali tänne toisella puolella ja silloin mä hengailin lähinnä itekseni siellä himassa ja keksin vaan, että nyt pakko saada jotain fiksua tekemistä ja aloin kirjoittaa riimejä. Timpa käskettiin pistää puhelinkin. Voi vittu, kelaa minä Urho! No ei se mitään, voidaan jatkaa tästä. Aloin kirjoittaa siellä riimejä niihin vinyleiden B-puolille ja nauhoittelin. No, silloin oli vielä semmonen huono keksintä kuin minidiski, mitä S vieläkin käyttää. Nauhoittelin... Missä on minidiski? Puolimen päällä. Ja nauhoitteli 10 € Sonin mikillä jotain ihan ihme tarinoita suunnilleen ufoista ja siitä se sit lähti käyntiin. Mulla on lähetys vittu, mä olin vanhaspuolinen päällä. Sä olit olin vanhaspuolinen päällä. 2003 Räpi SMS tokana, mutta sä olit rullatuoliset. Mistäs tää johtuu? Siinä oli 2002 oli vähän vaikea vuosi. Otaks alusta melkein Mikon haastelu? 2000 ei silloin väliä. Kiva, saas mä puhua? Ei tallipa. Saas mä puhua? Niin joo. Aiheeseen takas mennäkseen tosta. Niin silloin oli pari vaikeet vuotta, milloin ei paljon kirjoitellut himassa ja sitten tapahtui semmonen pienenlainen onnettomuus. Halusin kokeilla siipiä ja sitten jouduin muutamassa kuukaudeksi sairaalaan ja siellä ei ollut muuta tekemistä, kun ajattelin vaan, että nyt vois mennä johonkin pitäisi päästä ja sitten oli Räpi SM ja mä menin sinne ja mä olin rullatuolissa ja mä olin morfiinilääkityksellä ja rauhoittavilla ja sitten juuris siellä kanssa ja kyllä se huomaa niistä jutuistakin, ne oli sekavia. Tää on mulle uutta! Joo, Mikko, anteeksi, joo, ei mitään. Mun on pakko kysyä, Mikko, oot sä ollut Räpin SMS rullatuolissa? Joo. Vittu! Tulin tokaksi. Oli hyvä, että mä löysin tän jätkän. Frendit kaivoi lavalle. Ja mä tiedän, että tää vittu on rullatuolissa Räpin SM. No ei sinne nyt kukas kävelle mene. Näin joo. Haluatko kertoa sun, mitä levyä sulta on tullut? Joo, mulla on tossa mukana itse asiassa. Mä en tiedä, saaks näihin... Siis kyllä sä voit esitellä itse asiassa Saaks näihin zoomiin? Joo, kyllä varmaan. Tohon jos laitetaan tähän kameraan eteen. Lähdetään ekasta liikkeelle. Niin, elikkä... Eka levy, eli se on maailmanlopuriimi nimeltään Oma kustanne. Tietenkin tossa on takakansi. Se on tullut 2005 vuonna ulos. Sisältää 18 biisiä. Yksi kruuattu. Salonen on lähinnä tuottanut tän levy ja siinä... Huomatteko, mun mielestä tulee mieleen vittu, että Nokia Rottaus vittu melkein plagioon. Tää on vanhempi. Niin, Nokia Rottaus. Eikä kummiskaan. Vitsinä, saa hyvä juttu. Ja tää on ihan himas nauhoiteltu. Yksikseen duunailtu Ei tästä varmaan se kummempaa. Yksi screwattu biisi, eli hidastettu, jos joku ei tiedä DJ Screw kehittämä tyyli. Sitten tuli tämmönen maailman suuri floppi. Terveisiä vaan DJ Kulskille. Ei tämmösiä kannata julkaista. Eli Räpi SM 2003 CDn, niin kuin tässä surkeinta matskua ikinä.
todella. Kaikki sun biisejä vai? Ei kun tässä on, no sit taas hyvä, mutta tässä on, No niin. tässä on kuusi mun battleja, jotain freestyleja, jotain tosi. Mut painat sä rullatuolista? Joo, rullatuolista. No niin, Täällä on kuvakin, kun mä oon rullatuolissa itse asiassa. Tuolla näkyy, mä en tiedä saaks sitä zoomia. Siellä näkyy kun vähän takapäin. Jaa! Battlää. Vittu on kengiä. Niin. Sitten. Vielä yksi. Silloin ei saanut vielä tää biisi They See Me Rolling, They Hating. Mut sen jälkeen soi. Ja sitten on vielä Mikko P. Myrkylistä tekstiä. Tän saa Funkiestistä. Tän on tuottanut Seyed Sami, eli mun... Seyed Alin nuori veli. Joo, mä en vittinyt sanoa, että ettei se suutu. Hyvä Timppa sano. Täällä on joku sisäkansijuttu. Häsmäkkä. Tässä on 13 biisiä ja 3 hidastettua, screwattua biisiä. Tässä on Jodarokin ja Seyed Alin tekemät levyn kannet. Ja tätä löytyy vieläkin Funkiestista, hintaa 8 €. Messissä on Dena Henaa, Lossi Turusta, Sami, Dank Sinatra, joka on tänään studiossa messissä. Ja sitä saa kaupasta. Sitten mun tuli vielä mixtape tossa välissä, mutta se oli vasta varten. Mixtape, joo, kun mulla loppu ruokarahat, niin piti tehdä muutama semmonen. Sitä ei enää saa mistä. Okei. Hei, kerropa jotain sun idoleista. Idoleista varmaan. No ihan aluksi kun alkoi kuuntelemaan, niin siellä oli jotain Naughty by Naturea ja jotain tommoista. Sitten alkoi parissi Sleeping with the Enemy. Mä sain varmaan joskus silloin 94-95. Sitten Koorino oli kyllä semmonen, mikä iski ekan silleen kunnolla niin kuin yksittäisistä artisteista. Ja joskus näin Timpa, Olari Osteri, ja muistaakseni, että tässä oli johonkin alkuperäiselle kassulle laittanut, että siihen saa nauhoitettua. Ja mä sain siltä ekat Ishamit ja X-Radetit ja oli kyllä dopea matsku. Nykyisin ehkä noit downside-räppäreitä. Dikkailin vähän semmosesta, ehkä vähän melodisemmastakin meiningistä Siroista ja noista, mutta SPC on aina kova. Matti kyllä inda. Ja joo, sautti enimmäkseen. Mites muuten teidän yhteistyöt niin lähti käyntiin? Itse asiassa niinku... mä olin eka peloissani vittu kristitty räppäri, kirkon mies. Mut mun hyvä ystävä, joka nyt viime hetkellä feilasi tänne tulon sattuneesta syystä, että hänen tuli perhesyyt. Hän sanoi, että Mikko on cool. Mä sanoin, no way. Mut sano monta kertaa ja sit ystävä, mitä, otis mä sun yhteyttä vai mitä? Siinä kävi silleen, että meidän piti duunaa aluksi tästä, kun meillä oli niin vastakkaiset uskontoasettelut, niin piti tehdä Jumala vastaan saatana biisiä. Niin. Se oli ehkä joku semmonen heitto, minkä Timpa heitti. Sitten me tapasin Timpa Makunin väliköstä se jotain kuplamuoveja, sieltä oli ottamassa joku lavan muuttoon varten. Mentiin Ali ja Samin kanssa siitä ja sitten jäätiin vähän siihen ja vähän paskaa. Ja sit se vielä jäi ehkä vähän silleen heiton tasolle, mut sitten yksi luokkakaveri asui tuossa S-naapurissa ja sit mä sain sitä kautta Timpa kiinni ja kysyin, että duunataanko. Mentiin Mikon kanssa studiolla. Mikko sai mun pyöriä, mitkä oli pitkä aikaa ollut pitu jumissaan. Joku oli laittanut kapulan rattaisiin. Eikä kukaan. Okei. Mites sulla tulevaa kamaa? Mitäs on niinku tulevaisuudessa tulossa? No nyt on Juhis tuottaa tällä hetkellä mua ja se yrittää saada se studiohuonetta kunnolla kuntoon, että päästäis vauhtiin. Eli se on tuottanut tuohon Myrkylistekstiin pari biisiä. Siinä on tulevan levyllä tulee olemaan ainakin S mukana tietenkin. Siinä ei tule olemaan montaa feittiä ja sitten löytyy tämmönen jenkkiläinen tuottaja meidän kohta flyereita kuin Essincho tuottanut näytä vähän kameralla. Tippuu nyt. Saadaanko mitään kuvaa? Joo. Elikkä Essincho Louisianasta tuottanut Point Blankia Zerota. Kuulemma Murder Oneille tekee tällä hetkellä jotain. Tässä levyllä on Messis Keirinoa, Point Blankia, PSK 13. Ja Essincho otti muuhun yhteyttä MySpacein kautta ja alettiin siinä jotain jutskailemaan ja heitettiin läppää ja se huomasi, että meillä on samanlaiset intressit. Se lähetteli mulle paitoja tuolla
lähetteli pari paitaa ilmaiseksi, sit se pisti jotain mixtapeja ja jotain. Sitten se yritti myydä mulle biittejä $300 kaverihin tämmöisenä, että ei ikinä ole varaa. Niin se sanoi, että okei, tehdään yhdessä biisi ja tänään me Crazy S:n kanssa vedetään se biisi. Essential Partit ei tietenkään tullut livenä, mutta lupaili lisää biittejä ja oli kovin innostunut tästä hommasta, että semmoista messissä ainakin. Onko sulla mitään muuta sanottavaa vai pistääkö tosta ekaa biisiä sitten soimaan? Ei multa kummempia. Eiköhän aleta. Hei, mulla on laskuja pöydällä ja taskut taas tyhjän. Mietityttää, et mistä ne nyhdä, joka leikkii ryhtyy. Se pakko on kestä tähän aamuun herätessä, ei väli eilisestä. Aio hymyillä, tän päivä on taas ihastunut ja kotsen takia jälleen joku vihastunut. Mut ei tää oo niin reilu, väli laulaen tulee sit taas viheltäen menee. Eli hommat ne kusee, mut niin ne sössi mutkin. En oo sillä saralla hävinnyt, vaik tälleen tässä kävi nyt, niin en silti hätännyt. Merestä löytyy kaloja ja Minkolt löytyy sanoja. Tunneli päästä, pilkki viekin sitä valoa. En toivoa niin kadota, vaik uskokin ois kovilla. Kuuntele Liinon mitä podilta ja kelaan taivaan kotia. Miks hei miks, oo elo tää niin vaikeeta. Silti välillä naurattaa, ei siis haikelu aihetta. Tähän aamuun herätes ja tästä aina eteenpäin, niinku ennenkin. Aio pysy rehtinä, en vehkeile, en vedätä, vaan streitti meno jatka vaan. En aio siitä katkaista, mä selviin tästä kaikesta. Tähän aamuun herätes ja tästä aina eteenpäin, niinku ennenkin. Aio pysy rehtinä, en vehkeile, en vedätä, vaan streitti meno jatka vaan. En aio siitä katkaista, mä selviin tästä kaikesta. Mitä jäbä, mulla on vaikeet, voisit sä tulla jeesaa? En mä pysty sanoo, mut sunkin pitäis treenaa. Tarvits massiivaa jutella, ei en mä aio udella. Mut kuulet sulla on rankka ja ei oo ollut puhetta. Ei niin turhi juttu, et pystys niistä tilittää. Enkä mäkään synnitö, en siis oikeutettu kivittää. Turha niitä on pidättää, ne kasvaessa räjähtää. Taas tulee puhelu, joka julmuudessaan sävättää vasten kasvoja läväyttää ja pistää hiljaiseksi. Koita pysy kasassa, mut mikä ei tuu ilmaiseksi. Se kirpasee paljon ja työnnä se sivu on kuin morfiini. Tottunut tappaa kivu, se vaan tappaa paljon hitaammin. Vähitellen kuiduttaa, en mä pysty pelastaa kaikki. Koita itelleni muistuttaa, mua puistattaa kylmää. Tää tuntuu jälleen tutulta, jopa niin todelta, et ihan kuvaa unelta. Tähän aamuun herätes ja tästä aina eteenpäin, niinku ennenkin. Aio pysy rehtinä, en vehkeile, en vedätä, vaan streitti meno jatka vaan. En aio siitä katkaista, mä selviin tästä kaikesta. Tähän aamuun herätes ja tästä aina eteenpäin, niinku ennenkin. Aio pysy rehtinä, en vehkeile, en vedätä, vaan streitti meno jatka vaan. En aio siitä katkaista, mä selviin tästä kaikesta.
Spedet suutaan soittaa, mä en mulla alle hoida. Tää on yks niistä päivistä, jota ei voi ennakoida. Spedet suutaan soittaa, mä en mulla alle hoida. Naurettavia jätkii lippiksissä tarroja. Noisa ehkä muji, mut niiden henget on halpoja. Ottaa kuulokkeen pois. Ja yks niistä alkaa tilittää ja lutka hirveis meikeis rupee rauhoittaa ja silittää. Se kimittää ja luulee, et mä oon ihan kusessa. Mut ennen kuin noi pääsee karkuun, mä tapan niistä useimman. Suuria puheita niillä ja niitä en oo suosinut tää keskustelun vuoksi. Ne kaikki tulee vuotamaan, ois suotavaa. Lukee ilmeitä mun naamalta, koska huomisaamuna saa Suomi lukee draamasta. Poruka henki on varas ja ne ei tunnu sitä aistiva. Sus veri rupee maistumaan ja kontrolli haihtumaan. Yks niistä päivistä, jota ei voi ennakoida. Spedet suutaan soittaa, mä en mulla alle hoida. Tää yks niistä päivistä, joita ei voi ennakoida. Spedet suutaan soittaa, mä en mulla alle hoida. Vihdoin matkalla kotiin, alepaa kassit. Mun kädessä alkaa valoa, taas näkemään kävele Hösmärimäessä. Mä mietin äskestä, mä oikeesti meinasin seota. Olin vielä niin tosissani, et se rupee mua pelottaa. On miettinyt näitä tekoja ja joskus ollut varmana, et mun käden kautta tulee henki, lähtee vielä sarjana. Se ois se saatana ääni päässä ja ihmisen vaisto tappaa. Ja jonain huonon päivin musta vaan tuntuu, ettei nappaa. Silloin unohda kaiken hyvää, vajoan todella syvää. Siks mä oon niin dippi kun mä tartun tähän kynään. Nyt mä hikoilen ja kiihdytän, on aika vaihtaa musiikkia, koska tää on niin sairas. Alla uskonnoisiin puheisiin, tuu himaavest sisään. Laske repulatti alle, jos ne ois tiennyt mistä on kyse. Ne ois laskenut alle, pistä veitsi mihin se kuuluu. Sohvalle niin nukada, kun mä tästä herää. Tääkin tuntuu pahalta tunnelta. Tää on yks niistä päivistä, jota ei voi ennakoida. Spedet suutaan soittaa, mä en mulla alle hoida. Tää on yks niistä päivistä, jota ei voi ennakoida. Ne vittu spedet suutaan soittaa, mä en mulla alle hoida. Sitä voi käydä rankkapäivä, onks kukaan nähnyt sitä leffaa? Mulla on rankkoja päiviä, melkein joka päivä on rankkapäivä. Jatketaan Juhiksen biiteillä. Tää biisi löytyy mun myrkyllistä tekstialbumilta. Dopey kun mikä. Jos saa ehkä volume. Biisin nimi streitti tuohon. Saaks ehkä biittiin vähän volume? Nopeinta tai diipeintä. Okei. Yeah. Unohda teini uho, tää on streittiä tuho. M-I-K-O, kohdistaa nyt suhu. Raskaimmat lyrikat, tykimmät ja syvimmät. Kasa niistä vuori, jotta kuka ei voi ylittää. Turha yrittää lukita hurrikaani tai pyydystää hailaamaan pienen pesusaavi. Paina se sun kaali, mua ei voi tuhota. Lue verse takaperi, alkaa lentokone pudota. Jengi odottaa, millas läppämikot lähtee. Kaikki perse ämseest, jätä pikku tähteet. Koitat puhua järkeä, sulje siltä korvan niin surrealisti striimi. Johtamassa orgasmi, joka sana sorvasi. Sopi sama biitti, räppäsin ne biitti, joka Juhis mulle tuotti. Uusinta uutta, mut tullut tänne jäädäkseen. Tää on sitä doppi, mitä jätkät kadun säätelee. Sit voi päätellä, kanneks mulle käydä avatu sylje sanoi suusta. Jotka murhia saa tapahtua, kun sua napattukin. Et pääse fanitukselta karkuun. Mua vaan naurataan, kun en ois päässyt kunnolla alku. En ois päässyt kunnolla alku. Ja nyt ne jo hikoilee. Ainoa vaihtoehto on antautu Mikolle. Toistet haluu kuulla, joten mä ääneen sitä lausu. Tuo eka sulle sota ja sen jälkeen rauha. En ois päässyt kunnolla alkuun ja nyt ne jo hikoilee. Ainoa vaihtoehto on antautu Mikolle. Toistet haluu kuulla, joten mä ääneen sille lausu. Tuo eka sulle sota ja sen jälkeen rauha. Ei siis mene kovin kauan, kun alat kuulemaan kaukaa. Mistä päin se tuulee ja ratsuväki laukkaa. Just siihen paikkaan, mihin suomi-räppi kuoli. Ei se mihinkään kadonnut, äänet kaikuu luolistaa se nurja puoli. Jotain radiossa soitetaan, ekal kerran napisee ja heti tuntuu oikeeta nosta vähän sormea. Ei edes kunnolla tarvii älähtää, tutskeida mulle pälättää. Ja sit rupee lävättää, siis joudun räpäyttää sut takasis sun tasolle. Tulee arrat tekstit, voitele gasolla. Heikot alkaa hajota, ympäriltä kadota. Anna mulle kynä, niin mä uuden biisi sanota. Sanoma on selvää, feikeille kenkää. Mä pistä usko Jumala, enkä paha ikki pelkää. Repäse sut palasiks, jokainen niistä tutkitaan. Jos yksikin niistä kusahtaa, niin loppupeleissä hutkita voit siis suksi.
vaikeuksia ilman mutkia. Pirun kanssa hengää, mut ennen kuin mä luovutan. Näet iso kansa verta, eli vanha vihtahousu. Ei tee Mikko Pelle diilejä, mä teen siitä ihan pelle. Joka ikisessä biisissä en ois päässyt kunnolla alkuun ja nyt ne jo hikoile. Ainoa vaihtoehto on antautuu Mikolle. Toistet haluu kuulla, joten mä äänen sitä lausu. Tuo eka sulle sota ja sen jälkeen rauha. En ois päässyt kunnolla alkuun ja nyt ne jo hikoile. Ainoa vaihtoehto on antautuu Mikolle. Toistet haluu kuulla, joten mä äänen sitä lausu. Tuo eka sulle sota ja sen jälkeen rauha. Jos koppasit tän nauhaa, hävitä ja me ostaa. Tilaa vaik funkkarista, tulee postilaatikosta. Haluut muutakin kuin roskaa. Tsekkaa mun teippi jopa vatupassil mitattu. Se on täydellisesti streitti niinku kaikki frendit, jotka biiseissä fiittaa ja loput sekopät, jotka mikki ikispiikkaa. Raffii lyriikkaa, koti sulle toiminta. Murhaa kaikki pellet ja me jatkamaan hommia. En edes päässyt kunnolla alkuun ja nyt ne jo hikoile. Ainoa vaihtoehto on antautuu Mikolle. Toistet haluu kuulla, joten mä äänen sitä lausu. Tuo eka sulle sota ja sen jälkeen rauha. En ois päässyt kunnolla alkuun ja nyt ne jo hikoile. Ainoa vaihtoehto nostaa kädet ylös Mikolle. Toistet haluu kuulla, joten ääneen sitä lausu. Tuo eka sulle sota ja sit mä tuon mun nauha. Ha! Ja päälle vittu naura. Yeah! Taputetaan lavalle Ninni, joka tulee järven päästä. Ninnille aplodeja, Noni Studio yleisö. Yeah! Oon etsinyt taivasta joka paikasta, joskus duunannut jotain särrästä, aina vakelannut, vielä se löytyy, en ois uskonut, et joutuu nöyrtyy. Täytyy tunnustaa koukussa kaikkea, oli sitä auto tai hifistelylaitteet, paineita kovempi kuin mihin taso yltää. Peto liittyy Petäsaaren sanoisin ja kyllä on kylmä, niin mä saa usein kuulla kylmä, sano sieltä syliä mun sulla on kylmä. Käy silti niin kuuma, siinä se pulma, et mistä löytä suuttaa, tuntuu et toisin. Jumittunut loukkoon jengiin vastais, tervetuloa joukkoon tai on mun paikka, eikä vielä oo aika. Askeleet harhaa, miksi niin aina, oliks maailmanlopuriimi sun lempilevy, oliks myrkyllistä tekstiä, se mitä etit, olis ne setit ylipäätään, mistä se lämpetos me nöyrätään pelis vai paska tärkeä, häh? Kun on välillä niin hajalla, olo ihan kamala ja pullosu samalla, levyt ei tuu ajalla, jos käyttöön rahalla, mieli mennä lipsua se hyvällä niin pahalla. Etsinyt taivaasta joka paikasta, koskaan löydä sitä en nyt näen sen. Etsinyt taivaasta joka paikasta, koskaan löydä sitä en nyt näen sen. Oon yritän löytää, siitä ei voi syyttää, mut ei vaan toimi. Mitä vaan me pyydään, saa sitä yhtään. Annat mitä tahdon, mut ei voi midistä. Mikä sille mahtaa, pakko vaan jatkaa eteenpäin ja puskee. Väli tuntuu joka päivä ruskea ja harmaa. Ikävää vaan varmaa, onks tää sama? Ikävää karmaa tai edes takas kulje. Silmäni sulje, yksi iso lukko. Kylmänä tunteet, siitä mä saa kuulla ja siitä mä kärsin. Sen takia huudaa ja duunaa räppiin. Katkerii läpi, ihmisiä kohtaa vaikka tiedää. Joudu vielä se kohtaa, joko sun pohjalta nouse pintaa. Maksu on varma, mut mikä se hinta, onks se liikaa? Mitä jos mä häviän, mitä jos en? Mitä sit käviskään säket sille ainoalle sekä ei tajua. Tilityksi rajoja, totuutta karua. Varmasti satuttaa salettis iskee niinku ennenkin. Oot tottunut kestää, käsi ei voi pestää. Liikentumista estää, kyllähän mä kestä, se on minä sentään. Etsinyt taivaasta joka paikasta, Ihan joka paikasta. koskaan löydä sitä en nyt näen sen. Etsinyt taivaasta joka paikasta, koskaan löydä sitä en nyt näen sen. Kulkenut yksi, eteenpäin vuosi. Joskus ollut seurata, sit vaan kuosii. Välillä ilman suosii, välisata niskaa. Usein hyvä olo, mut sit mennä flippaa. Siks vähän slippaa, muutenkin vaikee. Aluks kauhean nauraa, perä heti haikee. Taivastamaan päällä, helvetti nöytää. Pilusurmaa nauraa, tulppisi köyhä. Suodata niitä ääniä, vuodesta räppii. Siks välillä tuntuu, kun pedo pistä säkki. Siellä se ärjyy, halu päästä irti, mut ei natsaa. Hymyilee silti, et niin vähän voitat, vaan koko ajan koitat. Vielä mä nauraa ja suutani soita. Hommani hoida ja loistakin niissä. Koitan duunaa, museenko viiltaa. Ajatukset siirtää, sitä vaan haluaa. Niin tulessa, et oo vaan savua. Raivalla tuo mut mihin on menossa. 4 seinän sisäs, meinaa seota. Kaipaan tekoja ja kokeile rajoja. Kai sit vaan on niin, et kaikki tulee ajallaan paskaksi rahalla. Ei sitä saa hautaa, loppupeleissä katsotaan kuka vielä nauraa. Etsinyt taivaasta joka paikasta, Ihan joka paikasta. koskaan löydä sitä en nyt näen sen. Etsinyt taivaasta joka paikasta, koskaan löydä sitä en nyt näen sen. Kuunnelkaa kertsiä, se on Screwed and
Chop vai mihin? Tää on Bun B beat, ei oo oma. Oon koittanut muuttua silti sama paska jäbä. Päivästä toiseen dunaräbää. Runkolle hätää, koita tehdä oikein, mut en saa itseni voimi. En tänään, ehkä huomenna. Järkipuheet suodata, vaikka ne pyörii mielessä tuorena. Pysy suorana sanojen kanssa. Mä alan jauhamaan paskaa, mut nää kengät joihin astu on taas ihan liian raskaat. Ihan kuin sementtikengät. Ja mut viskata alas sillalta, omat synnit painaa niskassa. Taas hukkun niihin illalla. Täällä on niin kovin hiljasta, täällä on niin kovin tummaa. Täällä on niin yksinäistä, täällä on niin tosi kummaa. Ne väitti, et ois kuumaa, mut tunne vaan tää kylmää. Harmaat ympärillä ja musta varjo yllä. Pakko tehdä jotain, mä en kestä. Vaikka mä tiedän mikä vaivaa, niin mikä mua estää. No ne äänet päässä, kyl sä ehit vielä. Ne haluaa mut niellä, mukanaansa viedä. Jumala tiedä, et oot siellä. Johdata mua tiellä, anna mun synnit anteeksi, vaikka pyhimys on vielä. Älä anna pahan vielä, mä haluun sun valtakunta. Taas herää yöllä hiessä, mä näen aina pahaa unta. Kaikilla on aikansa ja kaikille on paikkansa. Kaikilla on aikansa ja kaikille on paikkansa. Eihän mä oon tässä, kiitos kun sai herää. Eihän mä oon tässä, kiitos kun sai herää. Kaikilla on aikansa. Kaikilla on aikansa, kaikilla on aikansa ja kaikille on paikkansa. Pojunakaa, puolet teillä paha on ja enää. Eihän mä oon tässä, kiitos kun sai herää. Mukana saa huuto, mut mä sitä paremmin tiedä. Mut aina jotain puuttuu, vaikka sais miten paljon uutta. Olo aina vajaa. Se on aina sitä samaa ja jatkuu sama rata. Taas nosta painava kirja, lue sieltä sanaa. Vaikka on joskus niinku käärme, sylje suusta myrkkyy. Mä tiedän paremmasta ja siihen koita pyrkiä. Nyrkit antaa periksi. Se on vaikeampaa kuin luulis, mut pakko koittaa repi. Kun mä se kutsu ääneen kuuli. Luuli et oo yksi enkä ikinä täällä selvi. Hajosin itsekseni kunnes sä tulit kehi. Kerrotaan synkän kaavan kautta niitä nykyisin halutaan kuulla. Hajo päät ne alkaa huutaa enemmän liian helpoks luulla. Sä pystyy vielä muuttaa korkeammalle ohjat. Tai sitten niin kuin mä ja me käymään siellä pohjalla. Paha naamasta naamaa kohta. Kumma sä haluut valita? Millä itses ravita? Haluut sä aina rimaa alittaa? Enää turha valittaa. Sä sait 2 vaihtoehtoa. Nyt ois aika päättää, ei voi ikuisuutta kestää. Kaikilla on aikansa ja kaikille on paikkansa. Kaikilla on aikansa ja kaikille on paikkansa. Eihän mä oon tässä, kiitos kun sai herää. Eihän mä oon tässä, kiitos kun sai herää. Kaikilla on aikansa, kaikilla on aikansa. Kaikilla on Vittu mulla arvostaa X-aine piuhaa. Nyt jos sais vettä tänne. That's all. Back when S was gone, you was talking shit behind S is back. You don't even know me. I'm that same homie of that Mut tästä Ori, mä otin kyllä Espoo keskus. Okei. Ori, mä otin kyllä Espoo keskus. Okei. Pahimmat on talossa. Noniin. Niggas Pahimmat singing on the pain, talossa. and I need more cocaine. Sillä se cocaine. Okei. Okei. Seuraavaksi tulee... Kuinka ei tarvitse senpää kolaa? Tai isempää kolaa. Niin Kokkain peskäs kontrossa Oliko tässä Amerikkaa. Mikko P. eka biisi, mikä me saatiin yhdessä valmiiksi? Joo. S ja Mikko P. Muutamia Verran tätä paperit studioyhdistyksiä. sen takia, mulla oli pitäis perheen kanssa. Ja me ei olla Noille ehty hoidaan oikein pieni poika reenaille. ja... Tässä on ehkä maailman paras biitti, koska se on mun tekemä. Niin jo. Te ei tee mitään paskaa. Niinku te urpat. Okei. Elikkä se lähtee sitten varmaan tosta. Okei. Biittiin volaa. Perkele. Ruff! Se on saatana salet, jos jokin on sale. Et kusipäät perseen tärreempi ku hela taittima kale. Purnaa muut ja
Lenka, älä hip-hop-popparit, no shit, turvattuu kopaan. Mikki Mikko, joka ässä kanssa rullaa maa kun midas. Kaikki mihin koske muuttuu kullaksi. Ei pakko pullaa, vaan niitä rehellisiä tekstejä. Suoraan liikaa kaivosta, ei mitään kaviaarikestejä, vaan lestejä ja dopea. Ongelmia ja vaivoja, vähän aurinkoisin päivi. Usein ihan raivona vaatii taitoa. Vielä joka päivä tätä sontaa. Siksi et siedä ollenkaan, et spedet rupee frontaa. Fronttaa mulle joo, toitis painaa. Ja ne legendaariset Genetic-kengät sut painaa. Alle pinnan rintarinna. Me kuljemme, älä tuu eteemme. Turha uho. Me olemme Ässä ja Mikko P. Suljemme. Ässä ja Mikko P. Ässä ja Mikko P. Mikko P. Ässä. Mikko P. Joo, Pesku ei silloin meillä vaan Olarin. Älä kohdella, vittu mun Molarin tavoin. Olet hieno mies, minut olen. S-D-Bass-D-Pain ja Hosen tolen. Oman sä vittu ja soida tässä sun niskan. Punainen iskata mikä liekee vittu mä viskan. Sen verran paska, et sä ole sen verran, että vikan kerran haluut. Toista, tuu kokemaan. Sul jatkuis vielä seti. Last is a texta, we extra. Jos sä sanot, et tuut moikkaa tai poistaa multa teippeä. Feidat ku joku spede, mä pidän sua helppo henkkinä. Koita toimii streittinä. Jos haluut pysyä friendinä, voidaan hoitaa hommat hima. Ei tarvitse alkaa pelleillä. Ässä ja Mikko P. Mikko P. Ässä ja Mikko P. Ässä. Me ollaan nyt täällä Ässän kanssa studiossa ja ihan ensimmäisenä kysymyksenä, sä oot niinku originaali Suomi-räpin tällainen uran uurtaja, niin mistä tää kaikki on lähtenyt oikeesti ja minä vuonna? Vittu oikeesti mulla on ollut jotain ihan vittu. Jokainen pienen vittu kuunteli Aistia ja halus vittu olla kuin Aistia. Niin pienen väänsi omia väli suomenkielisiä, väli englanninkielisiä. Englanninkielistä rubbish, koska ei suomalainen vaan pisti englanninkielen muuta kuin vittu kopioimaan vähän vittu muita artisteja. Niin, sitten tuli nää Raptorit ja nää pelasi kaiken. Mä luulin, että suomen kieli ei jotenkin kirjoittu, että siellä voi nähdä tehdä suomessa räppiä. Se ei kyllä pidä paikkaansa niinku. Ei. Sitten tuli Raimo. Se teki ihan raidaa. Sen jälkeen mun kelkka kääntyi. Mikä se oli vuosi? Mikähän se oli vittu? Sen duunasta on... Vittu olisiko ollut... Vittu mä en muista, että oliko se Passaa Kilju vai mikä raita oli. Mut niin kumminkin niin... Taisi olla Passaa Kilju tai joku Raimo Joraa. Niin Beachheadin tuottamia. Beachheadillä terveesti. Jos ei näe yhtään räppiin päin katot. Niin tosiaan duunassa on se hyvä raida. Kun mä kuulin sen, niin mä olin, että ei helvetti. Raimduuna on hyvä suomalaista räppiä. Se on mun lapsuuden frendi. Se ei ihan, kun mä olin skidin sepperin mukaan, mä olin vanhempi. Vähän eri aikaa eri paikoissa. Niin. Mut kun mä sanoin nuorempana, kun Raima duunasi sen biisin, niin sen jälkeen mä sain sanoa valaistuksen, että suomen kielelläkin voi duunaa todellakin hyvää rappia. Alkoiko tästä SLT vai oliko se niinku myöhemmin vai? Kutakuinkin ehkä alkoi. Sitten meillä on nyt Iira-juttu. Duunattiin niin Iira, Viira, kaikkea iskurimaaliksi. Siellä kuuluu minä, Tuomio, Kone, Kopanen ja tai
Niin, minä, Tuomio, Kone ja Koppanen ja Matt Kaapeli, joo. Eikö tää ollut paljon ennen kuin tästä tällaisesta mainstream-räpistä tuli niinku sellaiset isot? Joo, ehdottomasti paljon aikaisemmin, niinku, että et ei silloin mitkään elot vennyt. Vittu, kun mä näitä vuosia, sano sä, tiedät sä? Kannu sekaisin hinnan, millä hyvä. Mulla on Joo, kerro sä. se, Niin Kannu Hina, Kannu sekaisin hinnan, millä hyvänsä. Mä muistan, Frendi Överi tuli mulla ja oli semmonen tussiin siniseksi värjätty kassu, missä oli koorinoa messissä ja se sanoi, että noi ei ollut silloin vielä S-nimellä, vaikka Kalevi Poegi ja sitten oikealla nimellä tunsi kaveri, niin että noin on duunannut jonkun Posse-biisin, noi kaikki ostarilaiset, isommat ostarilaiset, ja mä en tiedä, että mitä, niinku englanniksi, ei kun suomeksi, mä en tiedä, kokonaan suomeksi. Joo, ihan kokonaan suomeksi, mä älä nyt viitti jotain. Sitten se pisti se kaseti soimaan, sitten alkaa se vingutus ja alkaa tulla perkele. Sitten lähti Kalevi Poegi eli S-riimit siinä ja vuosi oli 96 se. Et mä en tiedä kuinka paljon aiemmin te olette aloittanut, mutta se oli niinku semmonen, wow, oikeesti se oli niinku. Tää on paljon ennen kuin trendiräppi alkoi. Niin. Joo, mutta mä löysin hiljattain yhden vanhan kassetin, mistä kopioin mindiskille niitä, mitä pannaan Mikko koneelle. Niin mä löysin vanhan, mä ollaan duunattu ton nykyisen Kalpsen Kingsin kanssa, way back in the days. Ollaan duunattu niiden kanssa helvetin hyviä biisejä. Semmoisia niinku, että mä sanoin, että siinä Setä Koponen ei ole mikään vittu pillusta rolotteleva jäbä, mä vittu se räppää siinä kunnolla kytillä paskaa. Siinä on kaikki ihan dynamiittia. Noita ei varmaan voi julkaista, koska veikkaa, että ne ei halua, että niitä julkaista ikinä. Mun mielestä just silloin, kun alkoi niinku, toi Suomen rap innostaa, niin tähän Didieriin otin yhteyttä. Sanoin, että duunattaisiko biisi. Duunattiin ihan helvetin hyvä biisi toi. Sen tuli sitten myöhemmin, sen tuli Messin, sen tuli Davaukki, Setä Koponen, olisiko ollut siinä aikaa vielä Servil, eli toi kone. Niin tuli Messi ja sitten Matkaapella kiertosäkeä ja sitten me scratchattiin se vanha siinä se on vittuiluksi just sitä, mikä pilasi sen vittu idiksen, niin Raptori. Mies pitää libaa, mies pitää kammaa, kotipojat pitää kammaa ihan hulluna. Helloista. Joo. Minkä tyyliseksi sä kutsuisit tätä teidän räppiä? Tähän on niin Olarista on alkanut semmoinen ihan oma genrensä melkein, jos sanoisin. Että miksi sä itse kuvailisit tätä? No mun mä kuvaan meidän yhteisesti UG. Mun oma UG gangsterräpiksi. Mä räppään Rossa-sektorilta, koska Rossa-sektorilta mä oon tullut. Siellä mä tiedän. Sieltä mä oon kotoisin. Tiedätkö, junnuna on tehty juttuja. Kaikista tuomiot tullut ja muuta vaan vanhentunut vittu. Nykyään streitti. Perheen isä. Näin on. Pojan nimi Olari. Näin on. Mun pojan nimi on Olari. Ja muuten täyttää ihan pian vuoden. Kenen kaikkien Suomi rap-artistien kanssa olet tehnyt muuten yhteistyötä? Nynniposse, Memmiposse, sitten kaikki ole-räppäreiden ja Stig Doggin, ehdottomasti Petoksen. Vittuhan Petoksen vittu koko ajan oli yhtään biisi, missä mä olin. Ei se ollut tuottaa kerran Penan biisiä. Miten sitäkään voinut laittaa se koko ajan levyllä? Vittu tässä ei näy enää missään, vanha kihäraukki vittu. Tuot sanoo ohjelmaa oikein dynamiit. But anyway,
periaatteessa kaikkien Davoukin, jos noita DJ-erit ja noin, niin melkein kaikkien kentän kanssa kannattaa tehdä yhteistyötä. En nyt ihan kaikki. Ja sitten totta kai Muhetsu Jorgoksen. Jokeleva aina tarkkuin. Mites, Mä oon sulle ava. mites tää teidän tyyli, että onko se pysynyt samana siitä, kun te aloititte, vai onko se muuttunut ajan myötä? On mun tavallaan ehkä. Siellä kumminkin on sellainen startcode semmoista vittu yliuhomeessa, kovasti läppää. Mut niinku on siinä ehkä sellaisia poikkeavaisuuksia tullut niinku, että nykyään mä aika pehmeä ja kuulin sitten mun tuolla levylle tuolla raida. Siinä on enemmän laulua ja kundi laulaa. Ramille props. Ramilla on ihan helvetin hyvin. Se on semmoinen ihan pehmeä raita. Mä alkan pehmeä ajan myötä. Pakko pehmetä ja se on lapsia. Joo. Saanko vielä kysyä, että minkälaiset on sun niinku tulevaisuuden näkyvät tuolle räpin saralle Suomessa, että miten sä näet esimerkiksi ton, tai mitä mieltä sä oot tosta ihme trendiräpin isoudesta, että onko sulla mitään mielipidettä siihen? Hip-hop-popparit painokaa vittuun, mutta mä toivon, että älkää kukaan tuomiot koneet, davot, varmaan asat ja muut tällaiset vittu, ketkä on sydämen asialla, niin älkää vittu lopettako. Älkää lopettako, vaan pelkää homma yllä, että vaikka 5 vuodessa. Niin silti mä toivon, että kaikki pysyy uralla sillä kumminkin. Kyllä nämä nimet on nähty, niin kuin todettu, että ei kenestä ole mihinkin. Joo. Mites sun tulevaisuuden näkymät, sun omat, että mitä sä oot tekemässä tässä niin kuin lähivuosien mittaan? Saatanalaisia säkeitä. Saatanalaisia säkeitä levy periaatteessa biisi määrältään olisi melkein valmis, mutta mä näen tyytyväinen, että voi olla näin. Nyt pelottelen teitä yleisö. Että voi olla näin, että minä ja Mikko P julkaistaan tuplalevy yhdessä. Yhteinen tuplalevy, mikä olisi niinku aika weirdo ratkaisu, mutta voi olla, että näitä tulee tapahtumaan. Diven tai Dopen, että me duunnetaan kumminkin. Mikko P on sanonut taas muuhun ruutiin, että alkaa pyöri. Mikä tää itse asiassa tää Deepen ja Dopen on? Itse asiassa se on periaatteessa klubi. Krevi. Periaatteessa jengivät, niin. Minä, Mikko siellä kultaa. Me duunnetaan Deepen ja Dopen, me duunnetaan klubeja. Duunnetaan musiikkia. Ja niinku, että sillä nimellä tulee ainakin niinku ulos mun seuraava, Mika seuraava. Ja me... Kerro. Tietenkin Botnet, että varmaan deepempi ja dopempi varmaan voi Raaminkin laskea ja kaikki, ketkä on yhteistyössä niinku... Jokainen, ketä kantaa kortensa kokoon, on muurahainen pesässä. Ja niinku se, että niinku... Meillä on... Tästä nyt ei vielä voi paljon sanoa, että meillä on ehkä hieno levymieskin takana. Niin ei siitä sen kummempia, ei enempää puhuttu, mutta niin. Mutta niinku, että saadaan ulos paskas, ja se muuten niin vittu soitaan vaikka Boyerilla. Matka Aapelille. Ässä tossa soittelee, että tuleeko se mukaan duunaille, niin pitäisi... Se tulee duunaa kertossa, että... Okei. Ja pojat näkee ainakin seuraavan kerran 22. päivä tuolla kaivohuoneella. Siellä niin yhdessä. Haluaisit vielä sanoa viimeiset terveiset? Mä olen sanonut tosta kaivohuoneesta.
Miten viitossa päästään meidät sneakersit jalla sinne ja kaivohuoneen? Koska... Ei oo kai. Eikö? Vittu, mä olisin voinut kuvitella, vittu. No onneksi se Sedunmesta. Mä olin kerran Sedunmestas räppää. Se räppäkeikka meni siihen, että Shaka ja Jontti istu sohvalle ja räppäs mikki. Ja mä lähdin vetää ketamiiniä. Siinä on hyvä keikka. Okei, hei, haluatko vielä puffaa sen keikan tuohon? Eli 22. päivä joulukuuta Kaivohuoneen löytyy S ja Mikko P-setti. Assa ja Mikko P. Loppupelien voittajat. Sitten löytyy Davo. Sitten Reilukerho, eli mikä on Tuomiokone ja Setä Koponen. DJ Tomppa ja Tipa Hiihtopipo. Ja sitten vielä Ville Kalliosta, mikä ei ole nyt noissa Flykuissa, eli Liisanpuiston Ville Kalliosta. Siellä ja yläkerrassa jotain junkkameininkiä, joku australialainen junkka DJ. I don't know. Tää on pakko kertoa mediassa. Mä kuulin hauskan vitun hip-hop jutun. Mulle sanottiin, että Ville Kalliossa on dissannut mua jossain biisissä. Kuulen biisiä mä niinku snainnut, että mä soitin Villelle ja kysyin, että hei, tässä terve. Yksi juniori sanoi, että sä dissat mua tässä jossain biisissä. Se on helvetissä dissat. Vittu, että miksi mä dissaisin sua? Niin. Tai siis jos sä dissais mua, niin sama se olisi muuttanut varmaan vittu Vaasaan. Mut kun mä kuulin sen, niin mun mielestä aina silloin mä otan suoraan yhteyttä artistia ja kysyn diskaa kaikki propsit Villelle Kalliosta. Sori, että päivässä se on ihan turha puhelinsoito. Tuli tuot vielä huutoa, eli unohdin mainita, että Ed Crazyssä on myös fiittaamassa siellä kaivulla sitten. Varmaan saman biisin merkki. Se pitää huolen siitä, että urpot ei hyppi lavalle, niinku meillä oli viimeksi keikka, siellä jäi mikki lavalle, niin sehän pitää, että saatanan pitu simpanssit oli mennyt ottaa sit mikistä kiinni ja alkanut laulaa sinne jotain omia. Niin, mitä vittu? Meillä ei ole mitään open mic'eja. Crazy has got some new dope shit, you know. Crazy for 22 of December, you know, next month, and I'm gonna blow up the fucking house, motherfuckers. I got some new shit coming, and I'm gonna perform there with these motherfuckers and these other crackers, you know what I'm saying? So, fuck all y'all. When I like this shit, I'll be back, you know what I'm saying? Because I still got airtime left. All you motherfuckers who are thinking of going to sleep or something, you know, fuck your fucking girlfriend or whoever, you know what I'm saying? Your mama, you know, you better check this out, because I'm coming back with another song, you know what I'm saying? Listen, stay tuned. Mä lupasin, mutta niin pointti oli just nimenomaan se, että ensi kerran, jos tiedätte, että on S tai Mikko P tai Raimo ja S, me ollaan menossa Hakunilla monta keikkaa. Jos meidän keikka on, jos mikkiä lavaa tai heakin loju, se ei ole mikään open mic. Mitä vittu, mä sanoisin sille satanen jätkille, vittu, että jos sä haluat satanen pitää shown, niin pistä oma klubi pystyyn, katsotaan, että tuleeko sinne yhtä paljon jätkiä katsoa sua. Kun ne tulee katsoa Raimo ja S, niin vittu satana vittu niska iästä, niin vittu duunia tai homma eteen. Ei. Eli pointti oli just se, että nimenomaan vittu, sit voi mennä lauko ihan päättömyyksi vittu. Ja ihan kiksees sen jälkeen, kun mä aloin kerätty talo täyteen. Ja vielä semmonen mainostuspakko tähän, että käykää tsekkaamassa suomalainen Gangsterrap-sivusto, missä on ihan hyvä meininki. www.redroom-187.tk. Siellä on hyvä meininki. Käykää sieltä tsekkaa. Kuosi jävä on kuosi. Hei, laitetaanko tähän väliin nyt se S:n musavideo ja Todellakin. sitten sen jälkeen lisää räppiä? Pykien mut sale, mä tuumenään ja mä voitan. Rykien riimit avaan suun ja lentään rään sitä soitan. Jos
saatana salet, jos joku on sale. Et kusipäät perseitään repi ku helataitti mokale. Purnaa muut ja butti tuleekaan älä helataitti. Joko itse sit paljan käsin sut palasiks remi käveles vastaan mua raitti. Pitkin tai laukoo jo joudun torpedoit 1, ehkä 2, 1, 2 ootkin piasty paskaks. Ja joku 1 tai 1, mikäli laitos kuulaa sua kuntoon jopa ehkä en syssyks. Ja jakelu meni kai, vai eiköhän mennyt et pysyks. On mun turpani luotu luodeks lauko mikseni sanat, jotka ei lipastani lopu. Eli fuck sopu peliseni kanat on kukon ja kukko tunkiolla olemme kaikkien pamas. Se muistaa ja alta luistaa, muuten ne ojaan suistaa ja poistaa vaikein kamas. Mä suuri seteleet juuri käriskään, teen sen harrastuksen vuoksi. Kuten harrastukset hämärän rajamailla, tapa olla jossa. Jos joku hikee, niin se kikeen juoksi. Rykien mut sale mä tuun, mä näen ja mä voitan. Rykien riimit avaan mä suun ja lentäen vähän sitä soitan. Ässän käsiala on tämäkin träkki, pidit tai et ajaa, kaipa et saa. Ja mitä sanon, hämähäkki mä oon ku ikään ja mikään pysäytä verkkoni kutomasta. Kaikki ottaa ne, jotka ei terävii ku spiikun vasta. Vain on paljon katrasta, 95% sano suoralta. Vitun kädet vedeltäs, vedeltä kurkku auki tai ton nuoralta. Roikkupaan, lahtaan laidasta aitaan ja saatanalle poistan. Vitun kurjen turien tukarien sielut joistan. Tinkikin pois jopa puoletkin pois, mut ei haittaa taittaa. Taivalta ja valuu valuutan haluun virtaan ku maittaa. Se mulle persa blusteri tuoksulle, te mulle, ei mulle kerveskisormeni kohotan, hohotan säkin aloittua, niin se löi mulle tutulle tuoksu ja tiedän silloin oikein asiat. Mä en kuten usein eivät, mut mä voitelen. Siivut illan juustosta, niin silloin mä myös syön leivät. Pykien mut sale mä tuun, mä näen ja mä voitan. Rykien riimit avaan mä suun ja lentäen rään sitä soitan. Pykien mut sale mä tuun, mä näen ja mä voitan. Rykien riimit avaan mä suun ja lentäen rään sitä soitan. Pykien mut sale. Ties sun soittajalla pelien voittaja, onnensa koittaja. Seurauksin kohtalo kai, johtain vain ongelmiin jotoon, jotta myöten asti tän myöten punkassani lusien vietä. Kuulen vittu tietä, joka kivinä mutkikas umpikuja. Matka seuraani vain hulluja, jos ei koskaan vaan tiedä. Joku voi vittu viedä, henkäsiä hupitaan tosia. Sen kanssa osia, jotka vaihtaa halu. Sillä eihän kenelläkään mennä palu. Tuli puolella taja, ja mä ois kus kyytinä musta maija. Nyt vittaa vielä enemmän perillä. Ja on mä rystin verran koskalaisten. Tsekata paskit, tsekata skädä, tsekata paskit, tsekata skädä, tsekata skädä, jota ei saa feida. Tsekata paskit, tsekata skädä, skädä ei saa feida. Tsekkaa tää paska, on paskaa tai ei feida, man! Kaikki kauppoja hakee oma Mikko P, jos et oo vielä hakenut. Kerro SLT, mut et tuu mun Mikko P. Kaikki lukee kun paskan taasta aina kun sä myytis, nimittäin se ei oo myytis siinä loppupäivänä. Mennä vaan.
Täältä mä taas tuu, pidä messiinä suupaat joukkienkin mun leikot kurkkuun. Kuka liian painukoon vittuun, vois mun tietää kun mä luukkuun edes sais vedätel. Eri erikoisin ja kättel, en mä revin erki sult sun peräsuolen. Kun perset täs nuolen, ja kun mä kuolen, muistakaa mut vielä sana miehenä, koska tuo olen. Puhutaan joka puhutaan vastapuolen, olen hiljaa. Niinku viljaa, viikateella on niitteis viikata mies, vittu kenties, eikä pitäis, ässä pies, just jonkun viattoman, mutta oman huudin piirissä. Mitä missä? Ei kyybelit saanut kiinni, niin. Ei siinä sit mitään, ei oo näyttöä, ei oo juttuu, tuttuu tavaraa. Yleinen nostaa, antaa nostaa, mutta ässä back postaa. Joku vitun kans päivä. Ei oo kaunista päivää, ei joten ei huolen häivää. Vitun Kimon poliisi, vaistan vitut henkilökohtais teille. Te tiedätte et mä oon rap-artisti. Tuutte ratsaa mun taskuun, tuut sanoo et mulla on liikaa CD-levyä taskus. Mut pitää viedä sen takia asemalle. Kävelen sieltä takasin. Kävelen märis kengistä, mut vittu muistan. Se jää mun korvan taakse. Jokainen vitun kyttä pitäis lahtaa. Kyttää. Kyttää. Mut ei pystää se yhyttää. Kyttä. Mut ei pykää se yhyttää. Sailla propstipo kaikilla tosiaan. Luksusta. Tässä sen aika juosta ja kusta. Missä hätäinen äpärä poraat, taikka sitten joraat. Kun sanoin sulle, että tanssi vitun vahinko obscure fancy. Ieraa mun klaani, oiron maani. Jonne mikä vitu punapelit pavia, niin tule. Yhden katsotaisen hakkaan. Kun halkaa ikään, mut vakkaan. Rivakkaan, tuoni kun mä rivakkaan. Sikoja kikään puuma kuin puuma. Vai kuinka juomaan selvittää. Kun räin eikä riimi näin suoraan teidän vitun kasvainen päin. Tässä räpäyttämässä, suomen kieltä käyttämässä ja taivaan merkit näyttämässä. Siis Pakele. Jo mene, tässä on skene, äläkä säpärä alka. Ja näin suututa jota ei suututtamassa. Pyhä sota, tsekkaa tapas, tsekata skeidaa. Pyhä vitun sota, jota ei kante feidaa. Mun paska on vitun kovaa. Ja musta olet muorin sillä povaa. Jatkoa aina ja menen loppuun asti. Ja ylehän tunnetas mun vielä kun kasti. Mittaas tue noihin uskontoihin, joihin ois tällä uskominen kunnon foihin. On kanteen kielinen sillä siellä. Ei elämää ole kuolemme jälkeen niellä. Se saa nyt kaikki vittu jumala kielä. Ja pysy siellä tiellä. Siis radalla, mut älä tallaa. Älä varpaile jos vastaan dallaan. Niin väisty. Digalette tää vittu häpäisty. On ne kaikki pyhä, koska pyhää ei mulle mikään ja yhä tässä räpäyttämässä, suomen kieltä käyttämässä ja taivaan merkit näyttämässä. Siis pakene, mene jo mene, tässä on skene, äläkä sä äpärä alta. Ja näin suututa jota ei suututtamassa. Pyhä sota, tsekkaa taivas, tsekata skeidaa. Pyhä vitu sota, jota ei kante feidaa. Joo, propset tippu kaikille olariin. Kaikille. Tää on oikeesti murha ikinä. Enkä tekemä pohjaa. Ja vittu mä kuulin tämän, mä sanon vittu, että mä duudan tähän törkeät rapit. Tää on törkeä pohja. Ässä tässä räpäyttämässä, suomen kieltä käyttämässä ja taivaan merkit näyttämässä. Sit pakenee pene on minne, koska mulla on vitus kene. Äpärä auta. Nää suututa jota ei suututtamassa. Teko pyhä vitus sota. Siis tsekkaa tää vitus skeidaa. Teko pyhä vitus
Soteata ei sai feida. Antaa se oli vähän aikaa. Drops kaikille tosiaan. Ja Mikko P. Mun nykyinen partner in crime. Voi perke, nyt se tuli. Ai mikä tuli? No riimi vitu ripuli. Eikä silloin paskan pidä, et peskan paljon auta. Hei, jumalauta. Ikään kun olis kiloviikot. Ite vitun. Ei joutuu. Ja sit sanon, että heiton perkeleen riimit unohdin. Mut kohdin, pistin paikkaa. Eikö mulla ollut yhtään mukavaa maikkaa? Kun kouluun kävin, lävin suuta ja äpärin riimeitä parin. Elostan ehkä tämän, mutta ehkä en. Näin, kuulen, tulen ja kuulen äänen, mä olen, että täältä siis kuulostaa, kun S ulostaa. S:llä on riimiripuli, sillä sipuli. Ota tai sulta otetaan, se on fakta. Ota tai sulta otetaan, se on fakta. Ota tai sulta otetaan, näin on nännit. Ota tai sulta otetaan, näin on nännit. Kyvyt kuumuttaa ja kuumuttaa, antaa ottaa, mutta sika ei ja sä pysty ees saa kottaa. No. Spottaa mut ja ratsaa, mut mikään ei vaan natsaa, sori. Mun nimi ei Jori, peace, silti, mutta mä oon vaan piltti, jollei oo mitään ees hivakas. Vaikka mä oon rakas ollu, mut ei enää oon jättänyt tänään käyttämisaineita. S:llä oli riimiripuli ja se oli sori himo akuutti. Tältä se siis kuulosti, kun S:llä oli vitun akuutti riimiripuli. Hoitakaa sille hiilitabletti. Yeah. Tsekata paska, tsekata skeida ei voi feida. Ei voi! Täytyy mä taas pidä messingillä suu, vaikka jo kenkin mun vitu levy kurkkuun. Kuka liian painuko vittuun? Pois mut jätä kun mä luukusta luukuun. Edes takas vedettelen, eri erikois isät jää kättelen. En revi irti sulta sun persuole, perstäs nuole. Ja kun mä kuolen, muiskaan tilasena mieleks koska tuo olen. Puuttaa paskasta puolen. Ei huan häivää sekasin 30 päivää sekasin. Kannu enoil vegasin. Niin kun jaksaa iloa, kun löytyis hikat hilloa. Mut milloin pestä ois tarpeeks hilloa, se et pois juoda tajunsa pois. Tsikiti tsekata paska, tsikiti tsekata skeida. Tsikiti tsekata paska, tsikiti tsekata skeida. Jota ei voi feida. Ei voi feida. Luksusta. Tässä nää aikaa juosta ja kusta. Ja sä hätänen äpärä poraat. Taikka sitten joraat. Kun sanoo sulle, että tanssi. Vitun vahinko obskuria fajanssi. Ja rauhan klaani ja huori mun maani. Minne mini vittu punaperis paviaani tule. Ynä kats taisen hakkaan. Kun halka ikään mut nyt pakkaan hivakkaan. Tunnin pusin kolman. Rivakkaan sikoja kirkeän puomu kuin polma. Vai kuka julman selvitä. Kun on eka riimi näin suora sun vitun kasvojasi. Räpäyttämässä suomen kieltä Käyttämässä näyttämässä äpärä aloita. Lähden suututa suututtamassa. Tää näyttää Kids Top 20:ltä. Missä se Tea
Mun paskan helvetin kova ja sille jäätkö musta on muori pova. Aina elämäni loppuun asti ja ylihaali tunnetas mun polkun kanssa. Mitä taas tulee noin nää päärän, joihin kun ufoihin kantakielen siellä ei elämä ole kolmen jälkeen niellä. Se on kaikki sen ja Jumala kielä tai niellä. Saat mut radalla, jos tallaa ässää vastaan, niin muista väistä, koska muuten dallaa päälles. Ja guess what happens? Ja, tai siis, no joo. Pistä volume. Volume. Feelings fine. It's Cincho and Nico. Yeah, I made the beat slow down so I can show these clowns exactly what's a heat flow. As far as the streets go, I'm holding it down. Punks looking through the peephole, scared to come round. While my dogs with Joe Pounds got sauce and crack files. Married to the game, just renew their vows. While I'm moving the crowd, brought the club up with Nico. He said he got me 3 hoes when I checked out an expo. He's scared to shoot, you know we got him from the booth. Yeah, the bottom where we still robbing, keep it drill. And we still mobbing, popping seals, popping pills, copping wheels, they don't stop. Copping deals got it on lock, that's why I pocket stay with it. Now that keeps it real, keeps it raw, that's why these days call me Paul. Cause I spit these pimp bars, pull these buzz like rip cars. So when your boys hit this joint here, on the streets or in the club, hold up the drinks and throw the dubs. Show me some peace and love. Sitting down, stand up, put your hands up in the air. Raise it to the band, don't wanna see you in the chair. Out to the bass drum, next snap it to the snare. Get crunk, get crunk, get crunk. Sitting down, stand up, put your hands up in the air. Raise it to the band, don't wanna see you in the chair. Out to the bass drum, next snap it to the snare. Get crunk, get crunk, get crunk. Yes, Chris, yes, back from the pen. And I'm strapped with the 9mm. Ready to put blood, cause I'm slice. I don't give a fuck. Yeah, the crazy ass stuck. The fuck your stuff. Now I'm ready to hit the block. With my guts cut, just a back. Bitch, you better watch your back. Always keep some gangsta ass shit. Hope when I come to suck my dick. Cause I'm real sick. I got some meat, I'm gonna roll me a spliff. Send me chicken that bitch, no. You know it's everyday thing. Suckers, punk, motherfuckers. Wanna get their ass kicked. Bitch, wanna lock me up, but I don't give a fuck about shit. But I'm ready. I got my gas back locked and steady. And moon rises and come up and leave you empty. There, literally, I pull the cuts out, your intestines. Then I cut your little pieces. I eat your brains and I rip out your fucking vertebrae. Sitting down, stand up, put your hands up in the air. Raise it to the band, don't wanna see you in your chair. Out to the bass drum, next snap it to the snare. Get crunk, get crunk, get crunk. Sitting down, stand up, put your hands up in the air. Raise it to the band, don't wanna see you in your chair. Out to the bass drum, next snap it to the snare. Get crunk, get crunk, get crunk. All sorts of diseases from the sickness I live on. Not a rock, no way out. I'm gonna run homie, that's no doubt. In my mind, so I'ma let it shut. Fuck one time, no weaknesses, nobody, no more. Fuck one. This crazy ass for me, dog. It's straight to talk to sit down. With my homie Nico, fucking with this crazy nigga named Messenger. Why was he talking about earlier this album? Yeah, you know. It's street shit, the realest. From Finland, you feel it. Me and Cincho rise from the schizos to shit blows. Like a fucking bullet as beat flows. Kick those, cause I'm the one who just beat hoes. The microphone, acrobat, the bad rap cat. Some offenses feel the whack when they hit me on the track. They feel me on the track, cause some goes like this. It's the final warning, you can make your last play. Sit down, stand up, put your hands up in the air. Raise it to the band, don't wanna see you in the chair. Out to the bass drum, next snap it to the snare. Get crunk, get crunk, get crunk. Sit down, stand up, put your hands up in the air. Raise it to the band, don't wanna see you in your chair. Out to the bass drum, next snap it to the snare. Get crunk, get crunk, get crunk. Yes, into this is how we do it in Finland. Fan the crazy ass. Hey, yeah, we out of here.
visio. Mä syljen tätä on ikävempi kuin herpes sun iho. Minkä kerke, levitä tuskaa ja viha. Bricktopin lailla syötä sijoille sun lihat. Hoida homma hima, mulla on ässä hihas. En tarvii apukeinoin, mä valmiiksi ihan pihan. Pistän sut heikoille, syö sut elävältä. Löytyy virusarvet ja häntä. Mun ruuvit löystyy kun mä kidutan niitä, jotka mun asioita käymään. Jätä kipuarvet, jotka salee läppää. Meinasit duunaa jotain mun selän takan. Peru heti aike, taitas tulee vakava. Täys moga pamahtaa, oot ihan vaihe. Teen sun elämäs ihan vitu vaike. Katsotaan kuuluu sun huuto, no aika vaime. Ei mitään paineet, vain sun huone täytyy laineen. Voit sukelella rauha, sidas kuolema ja mä sun kaudalla naura. Mun lähepelleillä on kuuma kun sauna, en anna niille rauhaa. Jalkoni ojassa ja toinen pysyy siinä Suomi lyriikka tuotannossa. No Raimo on jälleen ulostustilassa Aassa, viikon ryppäys takana Dallassa. Mä nysvään pippeliä, anna jengen tyhmiä nimiä, eikä kirjoita geirimiä. Ja tän jälkeen tyhjiä flindoja ja tuskassa imettyjä röökinatsoja. Joten imekää mun perskarvoja, kun käytän pelkästään kauluspaitoja. Koska mä oon niin kvalitatiivinen, eli yliasiallinen. Taatusti aamuisin mä räpään suihkussa vapaasti, että freesisti. Sitä mitä eilen kittasi, ja kuinka paljon sitä hittasi. Sit mä koitan myydä mun musiikkiin. Ai ettei sulla on massia. No nauhoita piuhalle, taikka kasetille. Ota visiti analiin. Kuuntele jos et sä dikkaa, tunne se analiin. Kielis on petos. Jos veikkasit mun pysymään poissa sun kusisit sterkois. Hävisit petos, keräile legos. Per virha-arvioinnia tulis tänne leijuu ja heiluu. Ja nyt sä teet tuttavuutta hammas keijuu, mikä on ainoastaan reilu. Koska sä oot tyhmä, et tajun et KUT ja SLT pitää yhtä. Pojat puhuu paljon ja kovaa, Suomi räpin buumin huumassa ja päätyy katuojaa. Mitä suosio nojaa luotui imagoihin, jotka on revitty perseesti. Elävää valhees, et saat euroin kätees. Se on ihan jees, mut kato eteen suora. Älä töni mun pimeet puolta ja pidä huolta, ettei tuu analysoimaan nää tyrikot, mitä mä suolan. Tää on testi 1, tää on testi 2, tää on testi 3, tää on testi 4. Vittu voitte mun testiksi testaa, jos ootte mun vitun tiellä. Voit joutua mun testikset mielään. Joo, mä räppään selvää suomen kieltä. Tosi kuin vesi, olari, jouten platsi, mis vitu hevarit ja mut separit savu spermat niellä. Aapeli housussa, kaapeli vittu, älä käyttäis satsi ahteen riisin. Vittu, mä oon se jätkä, kuka rukkaa rimeen, otsi päässä vittu joka sässä. Heitä rimit tia, kun mä liikkuna päässä. Joo, sä voit sanoa, että mä oon hullu, kun pullosta tullut, mut ei mä oon pillusta tullut hullu. Ja mielessä pyöri vaan pillu kuvat silmissä vilkkuu ja välkkyy. Jokaska mulla on muna enemmän kuin muna kunnassa. Ja mä dikkaan näitä riimeen runketaan pakko joka päivä työssä duunata. Elä ja hake kiksi, saa jotta ristiriita siipiiksi. Kelan kumpi on hyvä vai paha. Ja pitäisikö elämässä olla muuta kuin raha. Mutta miten mä silleen mahan, et synnyin tähän maailmaankaan vähintäänkin tähän. Mennyt päin vittua, se on tilanne. Tuskin tekemistä sen enempää pilanneet. Joten elän elämäni, miten mä sitä elän. Kaikkeen paskaa näkee ja kelaa. On pakko ottaa viina-avun relaa. Täällä saa tämän elämänpeliin pelaa. Se on kaksitiainen K, sarvi huono. Tasapainoinen keskellä, hyvällä ja huonolla. Kun ei aina vaan mene niin kovin hyvin. Välillä olosilla vaan on mitä syvin. Meillä on Mäki 97 ja Olari 21. Postinumeroiden kertauksesta ei silti oo kysymys. Ularadio huutaa. Länsiväylä pitää sulkea. Kiitos Risini öljy, liikenne sen kun kulkee, sillä Itästadio irti ja Stetsonit stressaa. Vääntävarpus parve, motoresti vessaa. Pihasmonde on klommoilla, liekes transporteri. Meemme juhannuskokko. Hurraa koko kortteri. Olarisat puristaa, et meemme luo uusi trendi. Ajamaan rantaa, hurrit resten ja näy länsimetro. Se on kuulemma liian prole. Koos Heinojen lahta jatki pääsee siis skolen Tapiola palaa. Estetorni sortuu Olarissa, meiltä siis on siis aika sadon korjun. Ja meidän levyjen myynään missään vitu halpa halles. Ja sirkus yllättää aina niinku ihottuman palle. Kädestä mikki ja dikki mun digiset. Väkeille räpeille sano vaan kiitos. Ei hei mitä kuuluu, no ei kuulu sulle. Tee mulle palvelu, älä puhu mulle, kyllä mua vituttaa. Tekee mieli jengi lihakokkuihin ripustaa. Ja tein jälkeen siitä räppibiisi tiputtaa. Syy miksi SLT vihaajat mytitetti kato. No hei leikkinä, mut tää ei oo leikkiä. Eristysteippiä ja putti sun päässä. Äpäriikit napataan sateisesta säässä. Sateisesta säästä.
Voit mun nimi onkin legis, mä aika vitun kone silti. Betonitehdas on mikis ja taas on helvetti irti. Uutta Suomi viittii. Ja rakaa hitti aina duunataan. Mitä muutakaan kun tarvitaan, niin biisi kruunataan. Ja tehdään se niin tyylille, että läpäisee jokaisen tarkastukseen. Uudet rapit näitä jäviltä on aina takuu varma sukseen. Tuskeani harvoin sanoi varmoin järkyttäviä raitoja. Ja kaataa aitoja, kun vitu yksi alkaneen aitoja. Taas löytyy taitoja ja tyyli vaik muille jakaa. Vai onks läpät joskus heikkoi? No ei vittu todellakaan. Paskaräpin teko on kai muuttunut poikkeuksesta säännöksi. Aika vitun monen linjaan pitäis tulla täyskäännös. Ennen kuin suora jenkki Suomi-käännös tulee täysin tavaksi. Simagon luojat pitäis viedä saunan taakse ammuttavaksi. Se on täysin vapaa valintainen, jopa paskamainen tilanne. Jos idiootti MC pisti levyhyllyn pilalle. Kun perämaalaiskunnista ja vääristä ilman suunnista tulee sellaista vitu sontaa, niin on ihan pakko tunnistaa jo tuomio ja kone. Tiedossa on aina priimaa, jos et sitä nyt jo tajuu, mikä vittu sua riivaa. Kerro sulle kone, mikä mua riivaa. No vittu, kuka vitun muu, kun viina vitun pilveruhan pan hiivaa, kun nääs juomaan. Ja kamelin selkä katkestas kun viivaa. No kinnuuskas naiet, ei kaikki helataitti. Ja upee oli olo, chillaa. Ei silti ässä ikinä kun sola pillaa rupee tupee. Tuu, ota. Rassista. Mut sulle tyylille roissusta, koska oot pojun vitusta, ota leukusta, klassista. Ja se, että mä sun vitun pusi muukon niskaan. Ansios mukata ihan vitun huviksen viskaan. Ja ihan vitun kukkana satana paskaa vittu mut turkkaan. Vain ja ainoastaan yhdistää joukon sisioille niinku nurkkaan. Ne helvetin hokkaris voit heittää ja tulla päälle astuu. Mun mainetin vetoksenkin kun mun varpaiden ja vastuu. Tulevista tapahtumista emme ottaa. Ehkä kykäpärissä jalkasementiissä mi supottaa. On helppo ruumis dumppaa. Et oo todellakaan ekaa, jolle palautella negaa. Tää on ihan huippu. Miten sait tällaisen järjestettyä? Tää on parhaasta, mitä voi saada. Aivan kuvastaakin. Onks sitä vittu oikein puolimaasta hanskaa vasempaan? Saatiin hyvä, ne vaan okei. Hei, kuka sydä saa? Vittu! Mitä mieltä sinä olet tästä kaikesta? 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 Mitä mieltä sinä olet tästä kaikesta?